ho hei ho, ho hei ho, ho hei ho. Ai! Tuo on isäni. Hän ei onnistu oikein missään. Onnistuimas. Tai joissain asioissa, mutta se joku on 4/4 sen elämästä. Oho. Hoijaa. Mikäs se oli? Anastasia! Mikä se kiljunta oli? Kiitos nuot. Minä synnytin juuri 2 poikasta. Koiran sekä kissan. Eikö se pitäisi olla toinen päin? Kissan sekä koiran. Niin, mutta kuvittelis nyt. Kissa sekä koira. Ei se on mahdotonta. Mutta sinä saat olla Ruby. Ja sinä saat olla Rufus. Tuo on äitini. Hänen nimensä on Anastasia. Hän on ihan typerä. Ja puhuu ihan liikaa. Eikö niin? Ehkä. Vai? En tiedä. Voisitko jo lopettaa? Selvä. Voi herran tuuteli, olette söpöjä. No sinä et niin. Miksi sillä on häntä poikki? En tiedä. Toinen taisi purasta se poikki. Voi, kaduitko sinä? Fergie? En lainkaan. Ja muuten isän nimi on Fergie. Olitte niin suloisia, sinua en uskalla pussata, muuten minultakin tippuu häntä. Voi mennäkö onnenkuppaset juomaan? No selvä. Odotas minua. Voi mikä itku tuolta kuuluu. Voi eikä hän kuollut. Odota minua, Anastasia. Voi ei hän kuollut. Hän vain itkee. Voi sinä senkin itkupilli. Miksi hän itkee? Tiedätkö sinä, Fergie? Voi en. Olet ihan typerä mies. Anteeksi, mitä? Äiti ja isä aina tappelivat, kunnes he erosivat. Ja tuollaista oli meidän elämä, kunnes me kasvoimme.